Tiedättekö lapset, miksi vesi on meressä suolaista ja lammessa makeaa? En tiedä. No kuunnelkaapas. Jo miljoonien vuosien ajan merivesi on hionut kalliosta suolaa, mutta kun vesi haihtuu ja tiivistyy ylhäällä pilviksi, suola jää mereen ja tulee makeaa vettä ja makea vesi sataa alas. Sata ropisee, pili pili pom. 97,5% maapallon vedestä on suolaista vettä. Vain 2,5% maapallon vedestä on suolatonta vettä, eli makeaa vettä. Niinpä onkin. No niin, nyt olisi aika taas lähteä kotiin maapallolle. Ei oteta lippua mukaan. Tiedättekö nyt, miksi merissä on suolaista vettä ja hanasta tulee makeaa vettä? Oo jo hiljaa.